Moi. Hei. Hei tyttö. Makuuhuoneeseen. No niin. Oi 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 oi. Mulle ainakin riittää porealtaa sille. Mä tiedän, että sä oot kosiskellut pidemmän aikaa. Oi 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 oi. Ja hyvältähän se kuulostaa. Sun ismo ei kuitenkaan tarvii nyt hinkata kukki. Turpa kiinni nyt! No niin! Oi saa hyvä. Mulla on HIV-virus. Mitä helvetti? Nyt on laitella laiva hupannut. Mutta se tunnut vihaavan kaikkia naisia tällä hetkellä. Pesäpallo mailalla. Voi helvetti! Kiukuttelet kuin mikäkin. Voi perhana sun kanssas!